Okei. Freda hyvi. Kledyt mintis. Otetaan kohta väki sisään, eli Veikkauksen etuasiakkaita on tulossa tänne Tampereen Työväen Teatterin TTT-klubille, jos me ollaan nyt Bäkkärillä. Ja Jannan yksityiskeikka on niille tarjolla. Tästä tulee tosi siisti, päästään taas yllättämään jengiä. Tulkaa. Takaisin aikaan ennen pelkoa, kun ei ollut tietoa, että jossain tapeltiin. Tahdon olla taas viikon päästä viisi, aivan liian pieni, yksin kulkemaan. Sen naivi, sydän täysin auki, sua juosta halaamaan. Tosi hyvät fiilikset jäi. Oli tosi mukavaa. Janna kuulosti hyvältä. Oli muutenkin tosi hyvä ilta. Tämä oli itse asiassa paras keikka mun elämässä, mitä mä oon ikinä ollut. Sen takia sä olet tiiäksä penkeillä, katsoo keikkaa rauhassa. Artisto on erittäin huikea ja hyvä. Ja sen lisäksi otti hyvin yleisön mukaan. Kokonaisuus oli hyvä. Oli mukava päästä mukaan. Kyllä, kiva oli saada viestiä, saapua paikalle. Ja kiitos tosi paljon keikasta, oli ihan mahtavaa. Kiitos kaikille, jotka tulitte ja kiitos Veikkaukselle. Nähdään ensi kerralla. Rakastuu.